olemaan puoli. Pitäisikö meidän, joo, meidän pikkuhiljaa aloitella sieltä? Ihmisiä saattaa tiputella sitten vielä langoille mukaan. Ja tervetuloa kaikille, jotka nyt on päässyt jo tähän heti alkuun. Mä oon Niemen Hanne-Mari Intoseinäjoesta ja työskentelen täällä tämän innovaatiotoiminnan ekosysteemisopimuskuvion parissa ja siihen asiaan tämäkin klinikka nyt sitten liittyy. Eli meillä on siinä sopimuskokonaisuudessa tietysti semmoinen iso tavoite on saada alueen TKI-toiminnan tasoa nostettua ja siihen liittyen liitto rahoittaa myös erityyppisiä hankkeita, jotka vie sitä sopimuskokonaisuutta eteenpäin. Ja sitten me Intossa järjestetään siihen sitten monenlaista aktiviteettia omin voimin ja sitten myöskin ulkoisin voimin. Ja tässä tapauksessa tämä klinikka liittyy nyt semmoiseen valmennuskokonaisuuteen, mihin liittyy monenlaista tekemistä, mutta startataan tällaisella kolmen osan klinikkasarjalla, josta vastaa MDI ja sitten Valtteri Laasonen on meillä nyt sitten MDI:ltä mukana asiantuntijana ja tunti meillä on varattuna tähän kokonaisuuteen tai tähän osaan ja sitten jatketaan tässä syksyn mittaan. Nyt en jaksa muistaa, mikä se seuraavan päivän ajankohta oli, mutta Pia-Marika sen varmaan tuonne chattiin kohta napsuttelee tulevatkin päivät. Mutta pitäisikö meidän nyt suosista päästää Valtteri ääneen kertomaan, että mistä tässä on oikein kyse. Tämä on kuitenkin tätä niin sanottua perustetta vielä tälle asialle, eli kuullaan enemmän siitä, että mikä on innovaatiotoiminnan tilannekuva tällä hetkellä ja miksi ne ekosysteemit on nyt se the word, mistä puhutaan niin paljon ja miksi ne on niin merkittävässä roolissa sitten yritysten kasvu- ja kilpailukyvyn osalta. Ja Valtteri tosiaan alustaa ja sitten meillä on pitäisi olla kommenttipuheenvuoro yritysmaailman puolelta eli Huhtala Logistiksilta Mattilan Tero, mutta Teroa ei vielä linjoilla näy vai näkyykö? Kyllä, Tero. Huomenta vaan, kyllä linjoilla ollaan. Huomenta Terolle. Pääset tuolla sitten jossakin kohtaa ääneen, mutta nyt annetaan mikrofoni Valtterille, ole hyvä. Kiitokset Hanne-Maria. Oikein hyvää aamupäivää kaikille. Hienoa, että tempaudut tänään torstai-aamuna mukaan tähän webinaariin ja terveiset Tampereelta. Täällä ainakin syksypuski kerralla päällä ja märkä tuuli vihmoo päin näköä, hienoa, että päästään näissä merkeissä aloittelemaan tätä torstai-aamua ja heti ensimmäiseksi varmistelen, että voiko vaikka Hanne-Mari vielä kuitata, että lähtihän noin slaidit pyörimään. Lähti pyörimään. Hyvä homma. Eli tosiaan mun nimi on Valtteri Laasonen ja itsellä on vähän yli vuosikymmenen tausta näistä innovaatiotoimintaa ja innovaatiopolitiikkaan liittyvistä tutkimuksista ja kehittämistyöstä MDI:llä ja väitellyt aluetieteen puolelta väitöskirjassa tarkastelin innovaatiotoiminnan kyvykkyyksiä siirtymää kohti biotaloutta vähän erityyppisissä yrityksissä ja tutkimus- ja kehittämisorganisaatioissa. Siinä mielessä aihe on hyvin lähellä sydäntä ja kiitos vielä Intoseinäjoelle tämän webinaarisarjan järjestelyissä. Ajattelin, että taustotaan tuossa hetken päästä ensin lyhyesti, mistä on kyse, mitä on luvassa ja myöskin tosiaan vähän tarkemmin tätä kolmen webinaarin sisältöä ja kuten tuossa Pia-Marika totesi, niin tämän webinaarin sisältö tallennetaan tässä alkupätkässä ja katsotaan sitten vielä lopussa yhteistä keskustelua. Ja tässä vielä lyhyesti tätä taustaa, eli tietenkin niin kuin kyseessä kolmen webinaarin sarja, joka tarjoaa toivottavasti sitä herättelyä innovaatiotoiminnan tilannekuvasta tässä alkuun ja verkostojen hyödyntämisestä uudistumisen kilpailukyvyn tukena. Ehkä ennen kaikkea tarjotaan tiiviissä muodossa tietoa ja kommenttipuheenvuoroa, vertaistukea, yritysesimerkkiä, yhteistä keskustelua tästä ekosysteemien ajankohtaisista teemoista. Ja tässä vielä ehkä yleisemmin se ajatus, mikä tämänkin työn
taustalla on, että näistä ekosysteemeistä puhutaan paljon ja ne vilisee niin yritysten arjessa kuin tutkimuksessa, julkisen sektorin kehittämispuheessa hyvin paljon. Julkiset rahoitusinstrumentit myöskin edellyttää organisaatioiden välistä yhteistyötä ja Suomen Akatemia Business Finland esimerkiksi haluaa tukea maailmanluokan ekosysteemien syntymistä Suomeen. Ja tämän asian taustalla on ehkä tarkemmin hyvä pureutua, että miksi ja missä nyt ollaan. Keskustelu ja tämä ekosysteemikäsitteen käyttö saattaa monesti jäädä vähän sellaisiksi ohueksi ja kaikki puhuu vähän eri termeillä ja ajatuksin tästä teemasta. Ja siksi näissä on ajatus tosiaan sukeltaa vähän tarkemmin siihen, että mitä uutta tämä tuo niin yritykselle kuin muillekin tutkimuksen kehittämisen ja innovaatiotoiminnan parissa työskenteleville organisaatioille. Eli tämän asian vähän pintaa syvemmälle olisi tarkoitus raaputella näissä kolmessa webinaarissa. Tässä näkyy tosiaan vielä nyt järjestettävä webinaari on ensimmäinen ja ajatus tosiaan pureutua vähän tarkemmin tuohon innovaatiotoiminnan tilannekuvaan ja ennen kaikkea vielä ehkä ajurit tällaiselle ekosysteemien kehittämiselle ja niiden määrittelyihin, lähtökohteihin, motiiveihin. Ja tänään meillä on ilo ja kunnia saada tosiaan kommenttipuheenvuoro Tero Mattilalta Huhtala Logistics Oy:ltä. Ja tosiaan draaman kaari on ajateltu niin, että tässä suurin piirtein 40 minuuttia pohjustusta ja sitten Terolta kommenttipuheenvuoro. Ollaan haastettu muutamalla ennakkokysymyksellä, mutta ajatuksena ihan lyhyesti pohjustaa Terolta varmaan sitten yrityksen kasvupolkua ja siihen liittyviä edellytyksiä ja taustaa vähän tarkemmin. Kiinnostavaa kuultavaa tuohon sitten vielä tämän aamun session loppuun. Ja sitten tosiaan tuonne marraskuulle menee seuraavat tilaisuudet. Niissä hieman tarkemmin sitten mennään ekosysteemien kehittämisen menestystekijöihin ja viimeisessä sitten vielä tarkemmin siihen vaikuttavaan ekosysteemiyhteistyöhön, ehkä niitä konkreettisia ajatuksia ja sitten työkaluja sinne puolelle näissä kahdessa seuraavassa. Ja tämän päivän ajatus oli tosiaan niin, että tämä puheenvuoro jakautuu kolmeen kohtaan, eli ensin lyhyesti taustatusta siitä, missä tällä hetkellä ollaan, mitkä ehkä niin kuin haastaa tätä innovaatiotoiminnan kysymyksiä tänä päivänä, ja myöskin sitten siihen ekosysteemiajattelun lähtökohtiin tämän jälkeen ja loppuu vielä ehkä tarkemmin siihen, että mitä se ekosysteemiyhteistyö käytännössä on ja minkälaisia pointteja ehkä nyt sitten tullaan seuraavissakin tilaisuuksissa tarkemmin käymään läpi. Ja jos lähtee vielä siitä, että tämän työn tai webinaarisarjan tukena on sitten aina, että voitte laittaa kysymyksiä, kommentteja, omia ajatuksia myöskin mukaan, joista keskustella sitten vielä jäljellä jäävällä ajalla tuossa webinaarin loppupuolella, niin tällainen työkalu kuin Screenio, johon pääsette ihan yksinkertaisesti klikkaamalla selaimen osoiteriville tuollaisen osoitteen kuin mdi.screen.io/into. Ja siellä hetkinen, tuosta näkyy vielä kysymykset, mihin voi jo tämän puheenvuoronkin aikana laittaa omia ajatuksia siitä, että mitä nämä herätti sinussa, mitä oivalsin. Ja myöskin sitä, että minkälaisia ajureita, tarpeita ylipäänsä yhteistyölle tunnistat oman organisaation uudistumisen innovaatiotoiminnan näkökulmasta ja miten ehkä tämä ekosysteemiyhteistyö näkyy omassa työssä, kun ehkä laajemmin tosiaan sitten organisaation toiminnassa, niin näistä voidaan sitten vielä lopussa muutama sana jakaa. Tuonne Pia-Marika sen ehtikin jo laittaa tuonne chatin puolelle sen osoitteen, mistä pääsette myöskin omia ajatuksia sitten kirjaamaan. Ja tämä toimii myöskin sitten seuraavissa yhtä lailla. Voitte sinne jättää kommentteja ja ajatuksia sitten myöskin seuraavia webinaareja varten. No niin, sitten jos lähdetään suoraan asiaan, eli innovaatiotoiminnan tilannekuva Suomessa. Alkuun tiivis johdanto siitä, että missä tilanteessa Suomi on ja miksi ehkä ennen kaikkea tähän innovaatiotoimintaan ja tuottavuuden kehitykseen on kiinnitettävä yhä isompi huomio. Ja täällä slaideja pyörimme. Nyt ne lähtee. Niin tästä ehkä liikkeelle. Suomi on ollut, siis painosanalla ollut, kansainvälinen menestystarina tässä osaamis- ja innovaatiovetoisen kasvun mallimaana. Suomi on sijoittunut
näissä innovaatiotoiminnan mittareilla kärkimaiden joukkoon Innovation Scoreboardilla ja muissa. Suomi on ollut kärkikastia pitkän aikaa ja tuota niin, viime vuosina kuitenkin ehkä tässä on tapahtunut jotain sellaista merkittävää, mihinkä on erityisesti kiinnitettävä huomiota. Ja se liittyy siis siihen, että tuota niin, 2010-lukua voidaan luonnehtia eräänlaisena menetettynä vuosikymmenenä, jolloin Suomen vienti, investoinnit ja tuottavuus laski. Ja samalla myöskin tämä kansallinen kilpailukyky suhteessa moniin verrokkimaihin heikkeni. Tuosta ylhäällä olevasta diagrammista nähdään, että Suomi jäi 2010-luvulla jälkeen monista verrokkimaista tutkimus- ja kehityspanostuksessa mitattuna, eli tuolla tuo musta viiva näkyy, että koko 2010-luvun alkupuoli oli laskusuuntaista, ja vasta tuossa 2010-luvun loppupuolella lähti hienoiseen nousuun. Ja tuota niin, Suomen vienti ja nämä T&K-panostukset nojautu hyvin merkittäviltä osin yhden suuren ja merkittävän yrityksen, eli Nokian, ja sen ympärille rakentuneen ekosysteemin varaa, mikä sitten osoitti myöskin tämän kansallisen innovaatiojärjestelmän haasteet. Ja samaan aikaan, kun Nokian tämä kuoppa tapahtui, niin myöskin samalla tuosta alemmasta graafista nähdään, että tämä Suomen talouden kriisi johti myöskin sitten julkisten tutkimus- ja kehitysmenojen leikkauksiin, jotka kohdistuivat ennen kaikkea voimakkaasti Tekesin, nykyisen Business Finlandin ja myöskin VTT:n ja valtion tutkimuslaitosten rahoitukseen. Ja ehkä tässä samalla kävi sitten sellainen, että kansallinen usko tähän tutkimukseen ja innovaatioiden tärkeyteen ja ehkä Suomessa laajasti vallitseva kansainvälisestikin tunnustettu tutkimus, kehitysvetoisen kasvun ja kehityksen paradigma niin sanotusti kyseenalaistettiin myöskin politiikassa. Siihen ei löytynyt ehkä sellaista yhteistä ymmärrystä samalla tavalla kuin aikaisempina vuosikymmeninä, ja panostusten leikkaustia tehtiin aika voimakkaasti vailla ehkä sellaista yhteistä ymmärrystä ja tuota niin, selvää kokonaisnäkemystä, että miten lopulta nämä leikkaukset sitten vaikuttaa, kun samanaikaisesti myöskin yksityisen sektorin T&K-panokset heikkeni. Ja tästä ehkä se huoli seuraavaan asiaan, eli samaan aikaan tästä nähdään, että meillä on toinen hyvin merkittävä haaste ollut jo pitkään, eli harmaa siirtymä. Ja tämä kartta havainnollistus kertoo, että ollaan todellakin tuottavuusloikan tarpeessa, nimittäin Suomi jää jälkeen muista Pohjoismaista demografisesti kilpailukykyisiä. On enää ehkä noin isommat kaupunkiseudut, eli tuossa näkyy vasemmalla ennustettu koko väestön kehitys Suomessa, Pohjoismaissa ja Baltiassa vuoteen 2040 mennessä, ja tuossa oikeinpuolimaisesti ennustettu työikäisen väestön kehitys samalla tavalla, ja mitä punaisempaa on, niin sitä voimakkaammin se väestö vähenee, ja mitä sinisempää, niin sitä voimakkaammin se kasvaa. Eli tuosta nähdään, että Suomi jää jälkeen näistä lähinaapureista, ja ehkä se selvempi vertailukohta alkaa olla toi Baltian maat ja monet Itä-Euroopan maat. Ja tämä perustuu tosiaan siihen, että syntyvyys on historiallisen alhaalla ja työikäinen väestö supistuu. Meillä on väestön lisäys perustunut pitkälti vuodesta 2014 maahanmuuttoon. Ja jos tässä kansainvälisessä kisassa meinataan pärjätä, niin on todellakin mietittävä perustavanlaatuisesti sitä, että missä ne meidän vahvuudet on ja miten tällä vähenevällä väestöllä saadaan sitä tuottavuutta vahvistettua. Ja siinä tietysti innovaatiotoiminnalla on erittäin tärkeä rooli. No, kolmanneksi ollaan vielä hyvin merkittävän uudistumisen tarpeen edessä, ja ehkä tätä kehityksen uutta aaltoa määrittää hyvin suurelta osin tällä hetkellä ja myöskin tulevaisuudessa tämä vihreä siirtymä. Iso kysymys on se, että kuinka houkutteleva innovaatioympäristö ja investointiympäristö Suomi ja sen alueet on, ja jos tässäkin kisassa jäädään jälkeen ja ei kyetä osoittamaan sitä, että täällä on hyvää osaamista ja monia vahvuuksia tässä tutkimuskehitystoiminnassa, niin on hyvin, hyvin huolestuttavaa. Tietenkin tämä kartta, mikä tuosta EK:n vihreiden investointien dataikkunasta näkyy, niin nähdään, että niitä investointeja on suunnitteilla ja niitä hyvin laajalti eri alueille on tällä hetkellä meneillään pohdintoja ja sitä kisaa myöskin kansainvälisesti siitä, että toteutuuko nämä vai ei. Ja siinä tosiaan Suomella on iso näytön paikka, että nämä saadaan realisoitumaan, ne monet miljardin investoinnit sitten kokonaisuutena kotiutettua tänne Suomeen.
Ja tosiaan tietenkin se tuohon äskeiseen liittyen, niin meillä on melkoinen savotta edessä suurella osalla Suomea se, että miten pystytään vahvistamaan tätä osaamisintensiivistä kasvua. Tässä näkyy vasemmalla noin yrityssektorin tutkimuskehitysmenot suhteessa toimipaikkojen määrään, ja suurin piirtein sama järjestys maakunnissa säilyy, kun verrataan myöskin näitä tutkimuskehitysmenoja kokonaisuudessa suhteessa BKT:hen, ja vain muutama maakunta yltää siihen kansalliseen tavoitteeseen 4% suhteessa bruttokansantuotteeseen T&K-menot. Ja nimenomaan iso kysymys on se, että kuinka saadaan laajasti koko Suomessa yritykset aktivoitua ja investoimaan T&K-toimintaan, kun tiedetään, että nämä panostukset pitkälti keskittyy harvoihin ja merkittävät panostukset harvempiin isompiin yrityksiin. Ja sillä tavalla koko Suomi näissä asioissa investoimaan vielä vahvemmin vielä tähän osaamisvetoiseen kasvuun. Ehkä vielä viimeisenä näistä yleisemmistä tosiaan vielä tässä kalvolla näkyy tutkimus- ja kehitysmenojen suhteellista osuutta. Siinä on ensin T&K-menot suhteessa per asukas 2010-luvun aikana ja sitten T&K-henkilöstö per asukas ja Business Finlandin rahoitusyrityksille keskiarvona. Ja tästäkin nähdään ehkä se järjestys aika pitkälti säilyy, mikä äskenkin tuossa nähtiin, eli vain nämä isoimpien kaupunkiseutujen maakunnat tässä kisassa erityisesti pärjää, ja siellä on monilla maakunnilla hyvin paljon vielä tehtävää, että tosiaan se lepää aika harvojen yritysten varassa sitten ne T&K-panostukset, kun näillä mittareilla sitä katsotaan. Tämä ehkä pohjustuksena siihen, että missä tällä hetkellä ollaan ja mitkä ehkä tätä ajattelua innovaatiotoiminnasta haastaa ja miksi niihin asioihin pitäisi kiinnittää yhä enemmän huomiota Suomen kaltaisessa maassa. No, siirrytään tosiaan tarkemmin sitten tähän ekosysteemien kiehtovaan maailmaan ja niihin lähtökohtiin, että miksi tästä käsitteestä on tullut sellainen buzzword kuin se tällä hetkellä on. Ja jos lähtee vielä siitä liikkeelle, että ylipäänsä on todettavaa, että tutkimukset kertoo aika lailla suoraan sen, että ulkoisten verkostojen hyödyntämisestä on tullut yritysten keskeinen menestystekijä. Noin leikkisästi voisi sanoa, että 99% uusista ideoista syntyy organisaation ulkopuolella, eli ilman että laittaa nenäänsä ovesta ulos, ei välttämättä synny mitään uutta, ja tällainen sanontakin ehkä kuuluu, että tekemällä entisillä keinoilla, entisellä porukalla, entiseen malliin, niin saa enemmän entistä. Me kaikki tosiaan ollaan viime aikoina huomattu ja tiedetään, että nämä isot kriisit on seurannut viime aikoina toisiaan, ja tämä toimintaympäristökilpailutilanteet muuttuu yhä nopeammin. Nämä haasteet, mitkä liittyy ehkä ennen kaikkea tähän vihreään siirtymään, on myöskin iso merkitys tällä turvallisuuskysymyksillä, mutta nämä haasteet edellyttää yrityksiä myöskin uudistumaan ja tekemään ehkä aiempaa, laajempaa, syvempää yhteistyötä monipuolisemman toimijajoukon kanssa. Eli jos aiemmin riitti se, että pysy kärrellä suurin piirtein, mitä kaverin peltihallissa tai Suomessa tapahtuu, ja vaikkapa seurata sitä Suomen lainsäädäntöä, niin nykyään lonkerot on ulotettava aika paljon laajemmalle ja moneen suuntaan siinä arjessa, ja sillä tavalla niin kuin pysyttävä koko ajan hermolla, että mitä tapahtuu, mihinkä suuntaan tämä kehitys on menossa. Ja siitä tietysti, niin kuin, että asiahan ei sillä tavalla ole uusi, verkostoista ja verkostojen merkityksestä on tietysti puhuttu hyvinkin pitkään. Ja jos vielä ihan peruuttaa lähtökohtiin, mitkä on niitä yritysten verkostoyhteistyön motiiveja kirveellä veistään, voidaan jakaa karkeasti kahtia, eli tietenkin ylipäätään jo verkostomainen toiminta on joustava tapa organisoida sitä liiketoimintaa, tuotantoa, ja palataan ennen kaikkea siihen, että kaikkea ei kannatakaan tehdä itse. Ja toisaalta myöskin se on samassa hengenvedossa todettavaa, että verkosto ei ole tietenkään niin kuin itseisarvo ja välttämättä aina se paras ja tehokkain tapa organisoida
toimintaa tai innovaatiotoimintaa, ja silloin se on niin kuin aina mietittävä tietysti kontekstikohtaisesti, että missä se on tärkeää ja mitä kannattaa pitää niin sanotusti organisaation sisällä ja omissa käsissä vahvemmin, ja mitä sitten vielä hakea siitä rajojen ulkopuolelta. Ja ennen kaikkea ehkä tämä toinen näkökulma liittyy tähän innovaatiotoimintaan siten, että verkostojen kautta sitä uutta tietoa ja päästään uutta tietoa saadaan ja päästään uuden tiedon lähteille. Eli silloin se tietenkin tarkoittaa sitä niin kuin joko liiketoiminnan vaiheittaista uudistamista ja sitä, että saadaan tosiaan tehokkaammin toimimaan asiat ja prosessit tai sitten ehkä radikaalimmin kokonaan löydetään ja tunnistetaan uutta liiketoimintaa ja markkinoita, missä asioissa kannattaisi ehkä vielä vahvemmin olla mukana. Ja ehkä näistä lähtökohdista tosiaan hyppäys siihen, että innovaatiotoiminta voidaan ylipäätään nähdä yritysten keinona paeta sitä kilpailua ja päästä tuottavuuden eturintamaan. Tästä on aika paljon tutkimuksia ja siitä, että tekemällä uudella tavalla asioita tai erottautumalla, kehittämällä sitä teknologiaa tai ottamalla käyttöön uutta niin voidaan saada pieni etumatka tai joksikin aikaa tai sitten parhaimmillaan hyvin pitkäksi aikaa siihen, että kilpailua on sitten vähemmän, kun asiat pystytään tekemään paremmin ja tehokkaammin. Tässä dialla näkyy, kun tuossa toteutettiin vuosi takaperin tutkimus, jossa tarkasteltiin Suomen yritysten innovaatioyhteistyötä 2000-luvulla, ja tästä graafistakin nähdään, että tutkimus vahvisti sitä oletusta, että mitä useat muutkin on tuonut aikaisemmin esille ja kertonut, että on löydettävissä hyvin vahva yhteys yritysten ulkoisen T&K-yhteistyön ja tuloksekkaan innovaatiotoiminnan välillä. Eli tuosta graafistakin nähdään, että suuri osa innovaatiota markkinoille tuoneista yrityksistä on tehnyt ulkoista T&K-yhteistyötä korkeakoulujen tai tutkimuslaitosten muiden yritysten kanssa. Eli se kertoo ennen kaikkea sitä, kun tämä innovaatiotoiminnan tutkimus, joka suunnataan suurelta osin kattavalle otokselle Suomessa yrityksiä ja tarkasteltiin siellä näitä yrityksiä, jotka on tosiaan tehnyt tai tuonut markkinoille uusia innovaatioita ja tehnyt sitä innovaatiotoimintaa, ne tekee sitä yhdessä muiden kanssa. Eli ehkä yhdellä graafilla aika hyvin havainnollistuu, tätä tarkasteltiin monesta eri kulmasta ja aika hyvin toi nämä asiat esille. Tässä vielä samaan tutkimukseen liittyen niin muutama muu kiinnostava huomio siitä innovaatioyhteistyöstä. Eli poimintoina erityisesti se, kun tuolta oikealta yläkulmasta lähdetään, että isommat ja ennen kaikkea niissä T&K-intensiivisemmät yritykset sekä nämä yritykset, joilla on ehkä suurempi osa myöskin sitä korkeasti koulutettua henkilökuntaa, tekee todennäköisemmin yhteistyötä ulkoisten kumppaneiden, kuten yliopistojen, muiden yritysten, tutkimuslaitosten kanssa. Ja mielenkiintoinen havainto oli myöskin se, että kun tarkasteltiin sitä yhteistyötä yrityksen iän suhteen, niin huomattiin, että nuoremmat yritykset tekee aktiivisemmin ja todennäköisemmin myöskin tutkimuskehitysyhteistyötä useampien kumppaneiden kanssa. Ja lisäksi myöskin ne tahot tai yritykset, jotka on saanut julkista rahoitusta, eli T&K-tukea, niin on muita useammin myöskin sitä ulkoista T&K-yhteistyötä. Ja nämä on sillä tavalla, vaikkakin ehkä osaltaan intuitiivisiakin näkökulmia tähän innovaatiotoimintaan, niin aika hyvin tuo erityisesti esille sen, että sitä, sillä yhteistyöllä on iso merkitys myöskin siihen innovaatiokykyyn, yritysten innovaatiokykyyn ja kykyyn tuoda myöskin uusia tuotteita, palveluita markkinoille ja kehittää sitä omaa toimintaa, pysyä siellä tuottavuuden eturintamassa. Ja tosiaan tässä ehkä vielä huomiona se, että viimeaikaisten tutkimuksen perusteella myöskin tämä havainto on hyvin perusteltu, että yrityksen mahdollisuuksia säilyä siellä eturintamassa paranee, jos yritys sijaitsee jossakin tällaisessa alueellisessa keskittymässä, jossa on tihentymänä sitä
osaamista, korkeaa osaamista ja myöskin se, että havaittiin, että saman teknologia-alueen tutkimuskeskittymistä on erityistä etua yrityksille, jotka ovat siellä aktiivisesti tuomassa uusia innovaatioita markkinoille. Ja ennen kaikkea se perustuu näissä siihen, että sitä tietoa läikkyy enemmän organisaatiosta toiseen ja se lisää sitä innovaatioiden tuotantoa. Eli tämä logiikka siellä taustassa pelaa. Ja ehkä tämä on niin kuin se niin kuin yksinkertaisimmillaan se lähtökohta, miksi näistä ekosysteemeistä hyvin paljon tänä päivänä puhutaan. On paljon niin kuin merkittäviä havaintoja siitä, että tällä asialla on hyvin, hyvin iso merkitys. Ja sen takia niistä myöskin nyt tässä kansallisessa parlamentaarisen TKI-työryhmän kannanotoissa nyt on sitten tähän pyritty keskittymään ja saamaan myöskin semmoinen kansallinen yhteisymmärrys, että näihin asioihin kannattaa panostaa ja tällaisia asioita kannattaa kansallisesti nostaa esille, koska huomattiin jo silloin pari vuosikymmentä sitten 90-luvulla, että Suomi nousi myöskin kansainvälisesti menestystarinaksi sillä, että siihen osaamiseen, tutkimukseen, kehittämiseen panostettiin ja nyt ennen kaikkea se, että jos näissä isoissa muutostilanteissa aiotaan pärjätä, niin sitä yhteistyötä on tehtävä vielä laajemmin näiden toimijoiden kesken, mitä Suomesta löytyy ja rahoitusinstrumenteilla tukea myöskin tätä yhteistyötä. No jos kun nämä taustat vielä riittää ja pureudutaan tarkemmin siihen, mikä se ekosysteemi lopulta on ja mitä se ekosysteemi yhteistyö sitten käytännössä tarkoittaa. Ehkä ensimmäisenä on tuotava esille, että nämä ekosysteemit rakentuu ja ponnistaa hyvin erilaisista lähtökohdista. Ja on siis lähtökohdiltaan toiminnaltaan hyvin erityyppisiä. Ja tässä ehkä semmoinen tunnetuin tyypittely niistä, että mistä puhutaan, kun puhutaan ekosysteemeistä, niin monesti saatetaan ehkä sillä tavalla puhua vähän erilaisista lähtökohdista, jolloin ehkä on syytä erottaa se, että kun puhutaan liiketoiminta-ekosysteemeistä, niin puhutaan yleensä toimijajoukosta, kuten asiakkaista, yrityksistä ja niiden alihankkijoista, palvelutuottajista, jotka keskittyy ennen kaikkea tuottaa arvoa asiakkaalle, ja nämä yleensä on silloin tällaisten niin kuin kärkiyritysten ympärille rakentuva ekosysteemi vähän laajemmin puhuttuna. Ja toisaalta sitten ehkä niin kuin toisesta näkökulmasta puhutaan osaamisekosysteemeistä, jolloin ehkä se tavoitteena on tämä uuden tiedon teknologian tuottaminen. Ja yleensä tämä rakentuu silloin jonkun tietyn huippututkimuksen ja teeman ympärille, osaamisen ympärille rakentuneesta kokonaisuudesta, jossa sitten sitä yhteistyötä tehdään rakentuu se kokonaisuus tällaisen ympärille. Ja sitten tästä innovaatioekosysteemistä puhutaan ennen kaikkea silloin, kun puhutaan näistä yhdistävinä kokonaisuuksina, eli yhdistää silloin näistä osaamisekosysteemistä saatavan uuden tiedon tähän liiketoimintaekosysteemien asiakasarvon tuottamiseen ja ennen kaikkea siihen, että yhteisön tavoitteena hakea uusia ratkaisuja, uusia innovaatioita ja tiettyyn teemaan yleensä liittyen teknologia tai joku teema näissä monesti on tunnistettavissa taustalla. Ja sitten ehkä tässä on syytä aina muistaa, että tietyllä tavalla nämä on jollain tavalla yleensä enemmän tai vähemmän juurtunut alueellisesti ja kiinnittyneenä erityyppisiin keskittymiin tai siihen, että on jotakin tutkimusinfraa tai tiettyjä alustoja, joiden kautta se yhteistyö sitten jäsentyy ja on se sitten fyysistä jossakin tietyssä, vaikka Seinäjoella Framin ympäristössä tai jossakin Espoon Otaniemessä tai jossakin tällaisessa keskittymässä, missä sitten sitä tutkimustoimijoita tai yrityksiä sitten paljon on keskittyneenä yhdelle paikalle. Ja ehkä tästä tosiaan, kun hyppää siihen, että mistä oikeastaan puhutaan, kun puhutaan innovaatioekosysteemeistä, niin sillä viitataan yleensä uuden tiedon luomiseen ja sen ympärille muodostuvaan kokonaisuuteen, jos se aikaisempi puhe on liittynyt ennen kaikkea tähän klusteri-arvoverkosto-näkökulmaan, niin ehkä tässä jos sieltä pitää jotain uutta tästä ekosysteeminäkökulmasta ennen kaikkea nostaa esille, niin se huomio kohdistuu silloin ehkä kokonaisvaltaisemmin tällaiseen monipuoliseen toimijajoukkoon, yhteiseen tekemiseen näiden välillä, kun ehkä klusteri-käsitteessä se aikaisempi liittyy vain siihen, että oli tiettyä toimialan
toimialaan liittyvää keskittymää alueella ja tarkasteltiin ehkä tällaista niin kuin toimialoittaista yhteistyötä ja alihankintaa ja ennen kaikkea ehkä tällä ekosysteemillä se niin kuin lisäarvo liittyy siihen, että on selvemmin joku yhdistävä noodi, toimijoita yhteen nivova samansuuntainen päämäärä ja silloin syntyy niitä keskinäisiä riippuvuussuhteita eri toimijoiden välillä. Usein tämä liittyy siihen, että on myöskin joku isompi veturitoimija, joka sitä yhteistä päämäärää pyrkii tai sen motiiveina on ennen kaikkea koota sitä toimijajoukkoa yhteen. Ja tietysti on huomioitava se, että mikään tällainen ei synny niin kuin ihan naps vaan se vaatii aika pitkää niin kuin tällaista ajallista jatkumoa, että on lähtenyt syntymään sitä yhteistä tekemistä ja toimintaa jonkun tietyn teeman ympärille. Ja tosiaan ehkä se ajatus liittyy ennen kaikkea siihen, että pyritään rakentamaan uutta osaamista, innovaatioita yhdessä. Se ennen kaikkea se ekosysteemin voima liittyy siihen tiedon ja kyvykkyyksien tehokkaaseen jakamiseen, mikä edellyttää sitä, että sitä niin kuin on yhteisiä rakenteita sille yhteistyölle ja se tavoite jollakin tavalla edellyttää monesti sitä fasilitointia, eli niitä tilaisuuksia ja mahdollisuuksia rakentaa sitä yhteistä päämäärää. Mitä tässä tarvii kukin, että pärjätään tässä laajemmassa kansainvälisessä kilpailussa ja ennen kaikkea se, että tosiaan pystytään sitä niin kuin innovaatiotoimintaa tekemään vähän uudella tavalla. Tämä tietenkään ei ekosysteeminen toiminta sovi ihan kaikkeen, jotakin on aina pidettävä siellä organisaation sisällä, mutta ehkä monissa se lähtökohta liittyy myöskin siihen, että on pakko jollain tavalla avata sitä tutkimuskehitystoimintaa organisaation ulkopuolelle ja tehdä laajemman toimijajoukon kanssa yhdessä töitä. Ehkä tähän en mene tarkemmin, voidaan palata siihen seuraavissakin webinaareissa. Tämä liittyy Etelä-Pohjanmaan korkeakouluyhteisön strategiassakin rakennettuun kuvaan siitä, että miltäpä vaikka Etelä-Pohjanmaalla Seinäjoen seudulla näyttää ehkä kun sitä yrittää piirtää kuvan auki. Näitä aiemmin mainittuja eri lähtökohdista rakentuvia ekosysteemejä yhteen kuvaan, mutta pointti ehkä liittyy juuri tuohon äskeiseen, että vaikkapa näissä ruokateemoissakin on ollut tarpeen tietysti tunnistaa sitä toimijoiden yhteistä tekemistä ja sitä, että miten näitä saadaan nivottua paremmin yhteen ja kukin tahollaan ehkä miettiä sitä, että miten se yhteistyö linkittyy ehkä laajempaan kokonaisuuteen ja missä ne yhteistyön paikat on kaikista tärkeimpiä ja rakentaa uusia lähtöjä. Mutta ajattelin mieluumminkin, että tässä voisi ennen kuin vielä hetken päästä Tero pääsee ääneen näistä Huhtalo Logistiksin näkökulmista, niin ajattelin nostaa yhden esimerkin vielä tähän esille siitä ekosysteemisestä toiminnasta ja mistä oikeastaan puhutaan, kun puhutaan ekosysteemistä, niin Wärtsilän, kun se nyt haluaa sanoa, aikaisemmin puhuttu Smart Marine -ekosysteemistä, ja nyt heillä tämä on ehkä tähän Zero Emission Marine ekosysteemiin kokonaisuuteen liittynyt tämä heidän tekeminen viime aikoina. Ja se liittyy ennen kaikkea siihen, että jos sitä avaa lähtökohtia, miksi tällaista ekosysteemiä on lähdetty vahvemmin miettimään ja kokoamaan Wärtsilänkin näkökulmasta, niin se, että meriteollisuudelle on ennen kaikkea asetettu hyvin kunnianhimoiset tavoitteet, ympäristötavoitteet, on kasvihuonekaasupäästöjen vähentämiseen liittyvää isoa kuvaa tietenkin, ja siellä EU:n säädöspaketti, joihin on pakko meriteollisuuden vastata, ja taustalla tietenkin se, että tämä puhtaan energian kysyntä on kasvanut, ja sitten myöskin se, että on pakko saada kuljetuksia turvallisemmiksi ja tehokkaaksi, ympäristöystävällisemmäksi, mikä vaikuttaa siihen myöskin kysyntään. Ja tämä on ehkä ollut se niin kuin pitkän ajan lähtökohta jo sille, että se tavoitteen saavuttaminen edellyttää sitä laajempaa yhteistyötä, jotta ylipäänsä myöskin niihin tutkimuskehityspanostuksiin, että ne on kannattavia ja voidaan ymmärtää, että missä niitä teknologioita voidaan skaalata ja hyödyntää. Nämä ei mitenkään niin kuin pystytä hahmottamaan vain yhden yrityksen sisällä, vaan se edellyttää sitä, että sitä innovaatiotoimintaa on pakko avata yhteistyössä muiden toimijoiden kanssa ja miettiä, miten näihin tavoitteisiin päästään. Ja siksi ehkä se niin kuin iso kunnianhimoinen tavoite on Wärtsilälläkin ollut se, että
jotta tämä kilpailuasetelmassa se eturintama säilyy, niin on pakko johtaa sitä merenkulkualan muutosta myöskin itse kohti sitä hiilineutraaliutta ja kutsua toimijoita, kumppaneita tähän mukaan. Ja tämä on jo sillä tavalla tuolla 2010-luvun puolella niin kuin käynnistynyt tämä isomman kuvan hahmottelu, ja nyt sitten vielä tuossa muutama vuosi takaperin, kun Business Finland lanseerasi nämä instrumentit näiden laajempien ekosysteemien rahoittamiseksi, että tätä tutkimus- ja kehityspanoksia saataisiin Suomessa nousuun, niin myöskin Wärtsilä sai sitten tällaisen niin kuin isomman statuksen ja myöskin sitten lainan näiden tutkimuskehitystoimintojen yhteen nivomiseen yhdessä kumppaneiden kanssa. Se sisältyy tietysti tutkimusta yliopistoista, korkeakoulusta, tutkimuslaitoksista ja sitten monissa niin kuin kumppaniyrityksissä ja myöskin kutsuu uusia toimijoita ratkomaan näitä asioita, isoja haasteita yhdessä. Eli se tavoite on tosiaan kasvattaa tämän toimijajoukon tutkimuskehitysmenoja yli 300 miljoonaan euroon ja sitä kautta niin kuin vahvistaa edellytyksiä pärjätä pidemmällä aikajänteellä. Ja tässä vielä ehkä niin kuin muutamia esimerkkejä siitä, miten toi Wärtsilä on sitä hahmottanut, sitä ekosysteemitekemistä. Tässä on tosiaan vain poimintoja. Ennen kaikkea halusin tähän nostaa sellaisia asioita, mitkä liittyy myöskin siihen, että siitä alueellisesta kontekstista on erityistä apua ja hyötyä myöskin tällaiselle isolle toimijalle, globaalille toimijalle kuin Wärtsilä. Ja se liittyy ennen kaikkea ehkä myöskin siihen, että se on jo aika pitkällä jatkumolla sitä niin kuin aktiivista hankeyhteistyötä näissä T&K-hankkeissa tehty energia-alan tiimoilta, se niin kuin erityisesti tuolla Vaasan alueella. Ja myöskin sitten julkisen sektorin kanssa se hyöty on näkynyt, että on monia referenssejä päästy rakentamaan yhdessä ja myöskin siitä, että Vaasa on Vaasan alueen halunnut näissä energia-alan kysymyksissä profiloitua ja panostaa niihin yhdessä niin kuin yritysvetoisesti alueen yritysten kanssa. Ja varmaan saattaa olla monelle teistäkin tuttu, mutta että ehkä se niin kuin viimeaikaisin iso panostus on ollut myöskin tällainen Smart Technology Hub tuonne Vaasan Vaskiluotoon, jossa se niin kuin T&K-yhteistyö ehkä konkretisoituu vielä vahvasti. Tämä on niin kuin yhteisen kehittämisen alusta. Ja siihen, että siellä on myöskin sitten tällainen Smart Partner Campus-yhteistyökonsepti siinä, että saadaan myöskin sitä yliopistoja, korkeakouluja linkitettyä myöskin siihen yhteiseen tekemiseen, rakennettua yhteisöä ja käytäntöjä myöskin sille avoimemmalle innovaatiotoiminnalle. Ja myöskin sitten siihen, että se paikallinen kansainväliset kumppanit olisi helpompi ehkä integroida siihen tekemiseen. Ja tuossa valmistukin muutama vuosi takaperin tämä kelluva testilaboratorio oli Aurora Botnia, ja se on tällainen uudussukupolven laiva, missä niitä teknologioita ja asioita testataan ihan käytännössä mitä Wärtsiläkin kehittää yhdessä monien teknologiapartnereidensa kanssa. Ja sillä tavalla niin kuin näiden synergia tulee hyvin vahvasti esiin, ja ne alueellisetkin vahvuudet myöskin palvelemaan sitä toimintaa. Ja jos sitä vielä nostaa niin kuin esille näitä mitä ehkä niin kuin ainakin tässä yhdessä case-tutkimuksessa, mitä tehtiin ja nostettiin tätä esille, että mitä se Wärtsilä näillä niin kuin lopulta hakee, sillä yhteistyöllä hakee, niin on ennen kaikkea se, että pyritään vähentämään sitä riskiä siihen, että mentäisiin pitkään harhaan satsaamalla johonkin asiaan, mistä ei ole vielä kovaa varmuutta. Eli yhdessä hakien koko ajan sitä niin kuin oikeaa suuntaa ja panoksia oikeisiin asioihin, eli ehkä siinä se vanha viisaus, että nopeasti pitää epäonnistua, että pääsee asioissa eteenpäin, niin tässä on ehkä se, mikä tulee esille tässä yhteistyössä, eli pyritään sitä resursseja säästämään, rakentamaan yhteisiä alustoja sille yhteistyölle ja sitä kautta kehityssykliä nopeuttamaan tosiaan, että saadaan nopeammin palautteita ja katsotaan, että no, voiko tämä toimia ja voiko sitä lähteä skaalaamaan. Ja sitten myöskin se, että tällaiset avoimemmat tavat on ehkä vahvistanut myöskin sitä niin kuin osaajapoolia niin kuin siinä ympärillä, että tiedetään ja ollaan kiinnostavia myöskin T&K-osaajien näkökulmasta. Saadaan niitä ehkä ensin siihen lähipiirille ja sitten katsottua, että mikä voisi olla kannattavaa panostaa itse. Ja ennen kaikkea myöskin sitten se pidemmällä tähtäimellä, että tietysti näissä monesti aikajänne on siinä niin kuin
useammassa vuodessa, 5-10 vuodessa saattaa olla se kaupallistamisen sykli, mutta se, että kun niitä uusia ratkaisuja löytyy, niin saadaan niistä sitten nopeammin kaupallisia ratkaisuja, kun on ne väylät vähän tiiviimmin jo mietittynä siinä ympärillä ja tosiaan niitä oikeita ratkaisuja sitten leviämään myöskin kansainvälisesti. Eli tällainen niin kuin isomman kuvan piirtäminen ja toimijoiden yhteen linkittäminen on tässä monella tavalla niin kuin se, mitä sillä ekosysteemiyhteistyöllä tavoitellaan. Ja muutama minuutti vielä, niin sitten päästetään vielä Tero kommentoimaan omaa näkökulmaansa vielä tarkemmin näistä kysymyksistä, mutta ehkä vielä jos sen kiteyttää tai keskeisin viesti tästä, niin tästä puheenvuorosta, niin osaltaan ehkä tällaiseen yhteislaidiin, kun sen kiteyttää, niin menee triviaksikin, mutta ehkä se niin kuin olennainen pointti liittyy siihen, että nämä niin kuin isompien muutosten, nämä toimintaympäristön muutosten ja haasteiden tunnistaminen ja sitten sitä kautta näiden uusien avautuvien mahdollisuuksien hyödyntäminen ja se jatkuva uudistuminen edellyttää tosiaan sitä monimuotoisia kumppanuussuhteita ja vuorovaikutusrakenteita, puhutaan näissä sitten alustoista, niin eri toimijoiden samansuuntaisten tavoitteiden tunnistamista ja sitä kautta tosiaan sitä laajempaa yhteistyötä ja ennen kaikkea siksi siihen ulkoiseen yhteistyöhön on kiinnitettävä yhä vahvemmin huomioon ja rakentaa niitä kyvykkyyksiä tällaiseen näiden ulkoisten verkostosuhteiden hyödyntämiseen. Mutta ehkä näistä palataan tuossa vielä hetken päästä siihen, että mistä sitten liikkeelle ja syvennetään kuvaa noissa seuraavissa webinaareissa, mutta jos Tero on linjoilla ja valmiina, niin voitaisiin tässä siirtää puheenvuoro Terolle. No niin, huomenta vaan ja kiitoksia, kun sai tulla tilaisuuteen keskustelemaan ja vähän kertomaan logistiksin tarinaa niin sanotusti. Ja mä ajattelin aluksi ihan pienen historian kertoa, että mitä on tapahtunut. Eli 2018 oli tämmöinen kuin kuljetusliike Eero Huhtala, joka keskittyi kuljettamiseen ja ihan A-sta B-hen se voi sanoa, että oikeastaan raskaalla kalustolla. Ja siitä lähdettiin sitten miettimään, että ruvetaan skaalaamaan tätä yritystä ja laajentaa tätä yrityksen palveluita. Ja lähdettiin miettimään strategiaa, millä tavalla me tähän markkinaan tullaan ja miten me uudistutaan. Ja tänä päivänä nyt jos hypätään siitä hetkestä, kun se strategia on kirjoitettu silloin ja lähdetty toteuttamaan, niin meillä oli liikevaihtoa noin 7 miljoonaa ja tällä hetkellä me ollaan konsernissa, missä kokonaisliikevaihto on noin 70 miljoonaa. Eli kasvu on ollut hurja tässä viimeisen, voi sanoa, viiden ja puolen vuoden aikana. Ja miten tämä uudistuminen, kasvu ja kasvuloikan tekeminen, mitä se on ylipäätään edellyttänyt, niin mä kirjasin tähän asioita, mitkä on niin kuin meidän kannalta ollut tietysti erittäin tärkeitä. Eli tietysti tämä ennakointi ja se, että se tiedetään, että mihin suuntaan ollaan menossa ja miten yritystä ollaan viemässä, niin se on tietysti strateginen johtaminen ja järjestelmäkehitykset ja muut ne on tärkeitä. Meidän tapauksessa siitä kuljettamisesta syntyi niin, että meillä on tällä hetkellä on se kuljettaminen edelleen, mutta meillä löytyy sisälogistiikkaa, varastoja, verkkokauppaa, viimeistä mailia, eli oikeastaan kaikki logistiikan osa-alueet ja siellä on ei-lämpötilasäädeltyä ja lämpötilasäädeltyä tekemistä. No sitten tietysti tämä asenne, yrityksen asenne, joka on ollut tosi tärkeä, eli se, että annetaan ihmisten tehdä. Eli se on oikeastaan yksi oleellinen asia. Eli se, että jos vaaditaan, että pitää tehdä hirvittävä määrä töitä ja edelleen töitä ja töitä, että tämmöinen onnistuu, niin se, että ihmisillä on halu tehdä ja heillä on vaikutusmahdollisuuksia siihen omaan tekemiseensä, niin se asenne täytyy olla ja organisaatiokulttuuri täytyy olla sen mukainen. Sitten tietysti täytyy tietää markkinat, täytyy olla osaamista markkinoista, täytyy tietää, mitä siellä markkinoilla tapahtuu ja verkostot täytyy olla erittäin hyvä. Sitten täytyy tietysti pystyä ottaa riskiä, se riskin kanssa eläminen on tietysti sellaista arkipäivää.
ja lisäksi täytyy omat heikkoudet pystyä myöntämään, eli se jatkuva parantaminen on niin kuin kaiken A ja O. Tämä voisi kiteyttää sillä tavalla, että tämä osallistava ilmapiiri on oikeastaan niin kuin yksi asia. Sitten, että semmoiseen päästään, täytyy olla tietysti paljon dialogia, keskustelua, sitten epäonnistumisen, että sellaista pelkoa ei ole, eli saa epäonnistua, virheistä toki pitää ottaa opiksi, ja jatkuva parantaminen on niin kuin se kaiken keskiö, eli ei tyydytä siihen, missä nyt ollaan. Sitten tietysti pitää tietää tämä strateginen suunta, eli se pohja täytyy olla siellä kunnossa, että kaikki tietää, mihin ollaan menossa. Eli se, että pysytään paikallaan, on edes joku suunta, mihin ollaan menossa, eikä tavallaan tyydytä siihen, missä nyt ollaan. No, miten tämä kasvuloikka on tehty? Tässä on tapahtunut orgaanisesti tietysti tosi paljon asioita, eli tietysti tämä on kilpailtu ala. Asiakkaat tekee kilpailutuksia, ollaan orgaanisesti niitä voitettu, ja sitten on ollut yritysjärjestelyitä, ja siitä on tavallaan niin kuin syntynyt semmoinen markkinamuutos, joka on lähtenyt lumipallon lailla sitten tavallaan etenemään, eli huomattukin, että oho, nyt tämä kasvu vähän niin kuin lähtee käsistä. Onneksi ei ole lähtenyt käsistä sillä tavalla, mutta hyvällä tavalla. No, mitä se meidän ekosysteemi tarkoittaa, niin kyllä siellä ykkösenä on asiakkaat, se on niin kuin selvä asia, heidän kanssa keskustelu on erittäin tärkeää, tiivistä. Sitten sieltä löytyy tietysti valtava määrä kumppaneita, joiden kanssa tehdään, on ne sitten järjestelmäkumppaneita, meidän alihankkijoita tai yhteistyökumppaneita. Sitten sieltä löytyy tietysti erilaisia isompia kilpailijoita, jotka me luokitellaan sitten ihan kilpailijoiksi, ja sitten on muita vaikuttajia. Eli on esimerkkinä nyt sitten kaupunkia ja Intoa ja yliopistoja ja niin poispäin. Eli kyllä siellä on myös niitä. Se verkostoitumisen tärkeys, mä sanoisin, että se on niin kuin todella tärkeä. Pitää tietää, mitä ne asiakkaat todellisuudessa haluaa, ja niitä verkostoja täytyy olla, ja sitä kautta tunnistaa ne tarpeet, josta voi tehdä pikkusen eri tavalla kuin kilpailijat, vaikka tekisi vähän samojakin asioita, eli kuljettamista ja varastointia, niin siellä pystyy erottautumaan. Ja sitten täytyy se oma asema tunnistaa siinä ekosysteemissä, ja yhteistyön merkitys on niin kuin olennainen. Eli tämmöisessä ekosysteemissä täytyy syntyä keskinäistä hyötyä. Mä näen, että silloin kun sinne syntyy hyötyä, eli molemmin puolista hyötyä, niin silloin pystyy saavuttamaan jotain, ja tämmöisen kasvu-uran voi lähteä tavallaan menemään eteenpäin, tai kasvu-uralla voi lähteä menemään eteenpäin. Se asiakkaiden kanssa se meidän niin kuin yksi juttu oli iso, se, että me ollaan niin kuin läpinäkyvä. Me raportoidaan, meillä on järjestelmät, jotka vastaa siihen, että me pystytään katsoa, kuinka tehokkaita me ollaan, me pystytään raportoimaan niitä asiakkaille, me pystytään raportoimaan päästöjä, meillä on kännykkä-applikaatioita käytössä, jotka ei nekään ollut tällä alalla vielä viisi vuotta sitten ihan niin yleisiä. Ja kuten sanoi Valtteri tuossa hyvin, että mä oon ollut aina sitä mieltä, että muutostarve syntyy ulkopuolelta, että se on niin kuin näin, eli se pitää tietää, minkälainen muutos sieltä ulkopuolelta, mikä se tarve on. Yritys sisältä hyvin usein ei pysty muuntautumaan, että kyllä se ulkopuolelta tulee, ja sitä kautta pystyy erottautumaan siitä muusta massasta. Meillä on ollut niin kuin tässä koko kehityksen, voi sanoa, kärjessä on ollut tämä järjestelmä, se koko infra ihan talousjärjestelmistä, toiminnanohjausjärjestelmiin ja raportointijärjestelmiin, ne on kaikki rakennettu puhtaalle pöydälle. Ja tietysti siellä on Business Finlandia ollut vähän, mutta meidän vauhti on ollut niin kova, että tämä julkinen raha ei ole kerinnut oikein mukaan tässä, mutta jonkun verran Business Finlandia on ollut. Ja homma jatkuu, me halutaan nyt tässä uudessa konsernissa, mihin on nyt sitten tehty tämmöinen yritysjärjestely, eli me ollaan Peuratranssin kanssa, olemme niin kuin samaa tuoteperhettä tällä hetkellä tai saman sateenvarjon alla, samaa konsernia, niin halutaan tuoda tuonne Eurooppaan ja Euroopan liikennettä lähemmäs tätä Suomen liikennettä, että se on se meidän seuraava niin kuin kasvupolku tässä, eli kytketään tuota Euroopan liikennettä tähän Suomen liikenteeseen. Siinä lyhykäisyydessään. Kiitoksia. Kiitos tosi paljon, Tero. Ihan loistava
loistava summaus ja tota, niin tiivis summaus näistä. Oli musta mainio, kun nostit tuon tota osallistavan ja tota, niin organisaatiokulttuurin merkityksen myöskin siinä, että mikä on ollut teillä niin kuin sisältä katsoen myöskin hyvin, hyvin tärkeää ja myöskin sitten tämä niin kuin luokittelu siitä, että minkälaiseen tota, niin kuin niin sanotusti teemoihin liittyy nämä niin kuin edellytykset ja kyky tehdä tämä kasvuloikka, mikä teillä on ollut ihan huima ja tota, niin mahtava kuulla noista suunnitelmista myöskin tulevaan. Nämä mitä tuossa lopussa myöskin toit esille, että myöskään ehkä tämä julkinen raha ei ole monissa pysynyt sitten perässä siinä, että miten voidaan avittaa vielä siinä nopeassa tekemisessä, niin on kyllä hyvä ja tärkeä myöskin varmaan tuonne tota niin, moniin julkisen rahoituksen suuntiin vielä tällä hetkellä. Mutta olisiko jollakin ollut kysymyksiä, kommentteja suoraan Terolle, jota haluaisi saman tien kysästä? No mä olisin voinut kysyä täältä, pitääkö mun panna kamerakin päälle, vielä kun viittasit tuohon, että teillä on myös niin kuin yliopistojen oppilaitosten kanssa ollut yhteistyötä, niin minkä tyyppistä? Onko teillä tehty opinnäytetöitä vai onko teillä, minkä tyyppistä se yhteistyö on ollut? Joo, kyllä meillä on ollut opinnäytetyön tekemistä, sitten meillä on ollut Jyväskylän yliopiston kanssa johtamisen kouluttamista, eli siinä on oikeastaan ne sit tehdään ihan tuolla ammatillisella puolella myös laajaa yhteistyötä, eli kuljettajapuolella niin siellä on ammattikoulut tietysti hyvin vahvasti mukana, jonka näen erittäin tärkeänä osana myös niin kuin meidän tekemistä, että se yhteistyö on erittäin syvää ja tavallaan nämä nuoret tekijät, me tarvitaan niitä tekijöitä ja valtiovalta onneksi siihen nyt toistaiseksi ainakin tuntuu, että panostaa vähän enemmän ja mä oon aina sanonutkin, että esimerkkinä meidän yrityksen ihmisten keski-ikä on siis meillä on 37 vuotta keski-ikä, meillä on noin 300, melkein 300 henkeä töissä ja jos verrataan niin kuin muihin alalla oleviin yrityksiin, niin se keski-ikä on todella matala. Mm. Eli kertoo ehkä siitä, että meillä se uudistuminen ja jatkuva parantamisen kulttuuri on sitten tuonut myös aika nuoria työntekijöitä töihin. Kyllä, ja varmasti myös niin kuin toimii sellaisena työn niin kuin antajabrändiä vahvistavana tekijänä, että houkutteleekin niitä osaajia. Joo, kyllä. Joo, tosi mielenkiintoista kuulla tämä teidän keissi, kun Valtteri esitteli tuossa Wärtsilää, niin sitten se on aina kiva, että saadaan tällaista niin kuin oman alueen osaamista ja juurevuutta konkreettisesti. Joo, kyllä. Että joku Wärtsilä voi tuntua sitten vähän kaukaiselta, niin tosi kiva, että pääsit. Joo, meillä on päälogistiikkakeskus on tuossa Seinäjoella yhdistelmäväylä 6:ssa ja sitten toki meillä löytyy muualtakin toimintaa, eli sit löytyy pääkaupunkiseudulta ja löytyy Itä-Suomesta ja Keski-Suomesta vähän ja sitten tietysti mun pääpaikka on Seinäjoki. Ja sitten tietysti se Euroopan liikenne, että 7 maasta ajetaan Euroopasta nyt sitten konsernissa tavaravirtoja, että se on kuitenkin aika iso suoni siellä Euroopassa. Kyllä, siellä on mahtavasti markkinaa vallattu ja toivottavasti sama meininki jatkuu ja toi juuri näin, että tuo sitä näkökulmaa, miten sitä voi aika orgaanisesti tehdä ja miettiä myöskin noiden yritysjärjestelyiden kautta onnistumisia vaadittu tässä matkan varrella. Pia-Marika nostikin vielä noita huomioita, että Tero myöskin mukana 14.12. tuolla aamukahveilla, joten sinnekin kannattaa ilman muuta tulla, jos ei ole vielä kalenterissa. Nämä sitten vielä, että tässä oli ehkä juuri tämä dynamiikka, että tuosta niin kuin valtavan ison yrityksen näkökulmasta siihen ekosysteemin rakentamiseen ja kuitenkin kuinka iso merkitys siellä sitten on vielä sillä, että myöskin pienemmät alihankkijat on mukana tällaisissa niin kuin ekosysteemeissä ja varmaan yhtä lailla
Terokin, en tiedä, kuinka paljon pystyt sitä niin kuin teidän kumppaneiden näkökulmaa tuomaan myöskin mukaan, mutta Tannissa vaatii tosiaan sitä vastavuoroisuutta ja juuri sitä, mitä toit esille, että sen oman paikan ja aseman tunnistamista, että missä kannattaa olla mukana ja koko ajan olla kärkkymässä näissä sillä tavalla uusia yhteistyömahdollisuuksia ja olla sillä tavalla hereillä, että nämä esimerkit, mitä tuossa nyt vaikka tuon Wärtsilän osalta, että on tiettyjä kärkiveturiekosysteemeitä tunnistettu kansallisesti, mitä rahoitetaan, niin sitten on erityisen tärkeää, että nämä tällaiset niin kuin PK-yritysten mahdollisuudet tulee esille linkittyä näihin ja niin kuin olla itse aktiivinen ja tehdä asioita. Kyllä, vielä... Joo, se kumppanuusverkosto on tosi tärkeä. Yksi, mikä mulla jäi vielä sanomatta, minkä nyt tuossa muistin, että se olisi pitänyt vielä tuoda. Kaikkeen tarvitaan myös ripaus onnea, eli tavallaan myös, mutta se, että jos ei hae niitä mahdollisuuksia jatkuvasti ja kato, mihin ne polut niin kuin tavallaan, että mikä polku on se oikea polku ja sitten kun se löytyy, niin sitten se onnikin tulee yleensä siinä mukana, että se on sitä työn tekemistä. Joo, juuri varmasti näin, että aina siinä ripaus onnea, että varsinkin ja ajoituksessa monesti, että ne osuu vielä oikeisiin aikoihin ne tekemiset ja ratkaisut sitten vielä ajassa on oikeita. Olisiko vielä ollut muilla kysymyksiä, kommentteja? Sinne voisin Screenion puolelle vielä jättää kanssa omia huomioita. Oli ajatus, että niiden pohjalta voidaan myöskin tarttua sitten seuraavissa webinaareissa vielä tarkemmin. Siellä on myöskin kenttä, että mitä haluaisitte kuulla näissä webinaarisarjan seuraavissa osioissa. Käykää sinne vielä ainakin lisäilemässä omia ajatuksia. Tosiaan tuossa tulikin jo esille, että tuossa on marraskuussa tulossa osana tätä Inton työtä, niin vierailu tuonne Mirka Oyjille ja sitten vielä se oli 29. päivä, oliko näin, Pia Marika? Joo, 29.11. Ja siellä on tarkoitus avata sitä heidän kärkihankekokonaisuutta ja avata myös mahdollisuuksia eri työpaketeiset, että mitenkä meidän alueen yritykset voisivat olla mukana, aivan niin kuin tässä Wärtsilä-keississäkin, niin mitenkä päästään ikään kuin osalliseksi sitten siitä tekemisestä. Joo, kyllä. Siellä oli tosiaan näistä, mikä herätti ajatuksia ja mitä oivalsi, niin oli juuri tästä. Ehkä yksin isotkaan toimijat ei voi vahvistaa edellytyksiä olla kilpailukykyisiä, tarvitaan aina kumppaneita ja kehityksestä hyötyy nämä kumppanit myös. Ja tosiaan, mitä ajureita siellä on tunnistettu, niin tulevaisuuden trendien muutossuuntien, hiljaisten signaalien tunnistaminen ja niihin tarttuminen, jotta voitaisiin tarjota tietoa ja osaamista myös alueen yrityksille, niin on tietenkin varmaan vielä myöskin kehittäjätoimijoille tärkeää. Ja ennen kaikkea vielä, kun tuossa tuotiin näitä ekosysteemiluokitteluja, niin varmaan niin tutkimusorganisaatioiden koulutusorganisaatioiden näkökulmasta vielä on erityinen vahvuus tietysti Etelä-Pohjanmaalla, että se on rakentunut aika käytännön läheiseksi yhdessä yritysten kanssa sitä työtä ja koulutusta sisältöjä suunnataan, niin tietysti tämä näkökulma korostuu ennen kaikkea vielä tässä, ja hieno oli kuulla myöskin Terolta, että nämä yhteydet niin kuin myöskin tuonne oppilaitosten ja korkeakoulujen suuntaan, niin myöskin siinä osaajayhteistyössä on vahvoilla. Ja erittäin merkittävä tekijä tietenkin tuo, että se organisaatio säilyy houkuttelevana ja pysyy houkuttelevana työnantajan mielessä, että saadaan niitä osaajia tekijöitä, mistä tällä hetkellä hyvin monilla alueilla varmasti on pulaa. Olikos vielä ei näy kysymyksiä ainakaan chatissa. Joo. Tällä hetkellä. Joo. Mutta tosiaan sinne käykääpä huikkaamassa ajatuksia sinne Screenion puolelle. Joo, sinne voi vielä käydä kirjaamassa ja levittää myöskin sitten tätä tallennetta ja sisältöjä eteenpäin, kun kaikki ei varmastikaan tähän paikan päälle päässyt ja on tosiaan harmillisesti nyt monia sairastumisia tullut, mutta tuossa vielä loppuun näkyviin viimeiset minuutit, että mitä se olikaan seuraavaksi luvassa, niin merkitkää vielä kalenteriin ja kertokaa kavereille, että 7.11. seuraava ja sitten 30.11. samat
tyyppisellä karkealla aikataululla mennään, eli siellä on kommenttipuheenvuoroja myöskin sitten näissä luvassa ja näkökulmia aiheeseen. Kyllä. Omasta puolesta tässä vaiheessa iso kiitos, että olitte mukana ja tuota, oliko vielä Anne-Marilla Pia-Marikalla vielä loppusanoja, mutta ei muuta kuin tuota, kiitos kaikille mukana olijoille ja tuota, toinen juuri lomalta palanneena ja toinen vähän toipilaana tuolla linjoilla, mutta tuota, hyvin sujuu keskustelut. Kiitos tosi paljon Valtteri mielenkiintoisesta esityksestä. Ja tuota, jatketaan tosiaan sitten silloin marraskuussa 7. päivä. Ilmoittautukaa sinne mukaan ja tulkaa kuulolle. Kiitoksia kaikille ja tuota, oikein mukavaa päivän ja jatkoa ja myöskin loppuviikkoa.